Huhhuh. Aivan järjettömiä rinteitä lankereita tässä mäntässä. Mä en täällä pysty edes kävelemään kunnolla. Muitten lehtiä, lunta. Tää on kyllä tosi hauska, ei sitä pääse minkään. Veto on pois kun vieteri autosta. Tonne pitäis kai mennä jonnekin tää loppuun. Mä en tiedä kuinka monessa kilometrissä. Vai tuonne. En mä tiedä, tässä nyt seistä kököytetään. Mä tiedän miten tää mun ruokka tulee tuohon. Jännä.